Tervetuloa Kauhun hetket podcastin pariin. Käsittelen podcastissani kerrallaan yhden tosielämän karmaisevan tapauksen, ja tänään me pureudumme sadistisen miehen Andrei Chikatilon tarinaan. Jakso sisältää runsaasti väkivaltaa monessa eri muodossa, joten kuuntele täysin omalla vastuullasi. Tämä on Kauhun hetket, Rostovin viiltäjä. Vuosi 1936. Neuvostoliiton Ukrainassa pienen Jabluchnen kylän liepeillä syntyi lapsi, joka ei tulisi koskaan oppimaan rakkautta, vaan lähes pelkästään satuttamista. Andrei Romanovich Chikatilo syntyi köyhyyden, nälän ja sodan keskelle. Hänen äitinsä oli tiukka ja kylmä vanhempi. Isä taisteli toisessa maailmansodassa ja joutui saksalaisten vangiksi. Tämä aiheutti sen, että perhe joutui häpeään yhteisössään. Chikatilo on kertonut, että hän ei esimerkiksi syönyt leipää ennen 12 ikävuotta, ja että välillä perhe joutui syömään nälkäänsä, ruohoa ja lehtiä. Chikatilot elivät lähestulkoon täydellisessä kurjuudessa. Ei sähköä, ei juoksevaa vettä. On kerrottu, että hänen vanhempi veljensä Stepan olisi kidnappattu ja syöty nälänhädän aikana. Tästä ei kuitenkaan ole koskaan löydetty todisteita tai faktapohjaista tietoa. Se kuitenkin on tiedossa, että alueen nälänhädän aikana tällaisia tapauksia on esiintynyt. On myös spekuloitu, että äiti on kertonut nuorelle Andreille tapahtuneesta, joka on vaikuttanut hänen myöhempiin kannibalistisiin taipumuksiinsa. Murhaajilla on harvoin vain yksi asia, joka suistaa heidän elämänsä raakojen rikosten kierteeseen. Mutta Chikatilon kohdalla suurin syy syöksykierteeseen oli hyvin todennäköisesti se, että hänen seksuaalinen kehityksensä oli lähes täysin estynyt. Hän kärsi impotenssista koko elämänsä eikä koskaan saanut seksuaalista tyydytystä normaalista seksuaalisesta kanssakäymisestä. Nuoruudessaan ja lapsuudessaan hän koki jatkuvia nöyryytyksiä. Naiset torjuivat hänet, koulussa häntä kiusattiin. Hän myös kärsi jatkuvasta virtsan karkailusta, joka johti jatkuviin äidin antamiin rangaistuksiin. Tämä kaikki raivasi tietä vain yhä kasvavaan henkiseen pahoinvointiin. Chikatiloa on kuvattu älykkääksi, mutta äärimmäisen sulkeutuneeksi. Hänellä oli vahva halu kontrolliin, joka alkoi lopulta ilmenemään sadistisina ja sairaina fantasioina. Vaikka Chikatilo kouluttautui opettajaksi ja vaikutti ulospäin hiljaiselta, jopa nöyrältä, pinnan alla kyti taipumus väkivaltaan ja haluun satuttaa ympärillä olevia ihmisiä. Andrei meni naimisiin vuonna 1963. Vaimonsa hän oli tavannut sisarensa kautta. Avioliitto osoittautui ongelmalliseksi Chikatilon impotenssin takia, ja lapsensa hän siitti masturboimalla ja sen jälkeen siirtäen siemennestetään käsiin. Ensimmäiset merkinnät rikollisista teoista sijoittuvat vuoteen 1973, kun opettajana toimiessaan hän ahdisteli tyttöoppilaitaan ja sai siitä useita valituksia. Valitukset johtivat lopulta potkuihin, mutta skandaalia ei koskaan viety eteenpäin virallisia reittejä. Chikatilo siirtyi postityöhön ja alkoi elää kaksoiselämää. Kotona hän oli perheen isä ja kunnollinen kansalainen. Kotielämää on kuvattu suhteellisen normaaliksi, vaikkakin mies vietti paljon aikaa poissa kotoa ja itsekseen. Perhe joutui muuttamaan monesti toistuvien työpaikalla esiintyvien ongelmien takia. Myöhemmin kävi ilmi, että liikkuva elämäntyyli oli omiaan edistämään Chikatilon hirvittäviä tekoja. – 16. joulukuuta 1978. Chikatilo kohtasi 9-vuotiaan Lena Chagotnovan Rostovin rautatieasemalla. Hän houkutteli tytön asunnolleen, jonka oli vuokrannut keksityllä nimellä.
Asunnossa hän hyökkäsi tämän kimppuun. Murha oli luonteeltaan kaoottinen ja sadistinen. Chikatilo puukotti pientä Lenaa toistuvasti, samalla kokien ensimmäistä kertaa elämänsä aikana kunnollista seksuaalista tyydytystä, isku iskulta. Sairaan tekonsa jälkeen hän heitti tytön ruumiin joen rantaan ja palasi kotiin kuin mitään ei olisi tapahtunut. Myöhemmin teosta tuomittiin syytön mies Aleksandr Kravchenko, joka myös teloitettiin tuomion seurauksena. Tämä oli neuvostoliittolaisen virkavallan ensimmäinen virhe, joka antoi Chikatilolle vapauden jatkaa tappamisen kierrettään ja kaksoiselämänsä vielä vuosikausia. Andrei Chikatilo oli nyt maistanut verta, ja siitä hetkestä alkaen pysähtyminen ei ollut enää vaihtoehto. Seuraavien vuosien aikana hänen uhreikseen joutuisi kymmeniä lapsia, naisia ja nuoria miehiä. Neuvostoliiton viranomaiset kompuroivat tutkimuksissaan, ja hirviö kulki vapaana ympäri valtakuntaa. 1980-luvun alussa Chikatilon murhaaminen vain kiihtyi. Hän alkoi metsästää uhrejaan rautatieasemilla, linja-autoasemilla ja toreilla. Paikoista, joissa katulapset, kodittomat ja nuoret yksin liikkuvat ihmiset saattoivat jäädä ilman kenenkään sen kummempaa huomiota. Chikatilo valitsi usein uhreikseen nuoria, köyhiä tai yhteiskunnasta syrjäytyneitä henkilöitä, joiden katoamista ei heti huomattu. Monet uhrit olivat lapsia, joista osa jopa esiteini-ikäisiä. Hän käytti sumeilematta hyväkseen ystävällistä ja harmitonta ulkokuortaan. Vanhempi mies, joka saattoi kysyä neuvoa tai tarjota ruokaa. Hänellä oli usein laukku tai kassi mukanaan, ja kun uhri saatiin houkuteltua mukaan syrjäiselle alueelle, metsikköön, hylättyihin rakennuksiin tai työmaakonteille, hän iski säälimättä. Murhat olivat aina brutaaleja ja sadistisia. Chikatilo puukotti uhrinsa, silpoi ruumiita, puri heitä ja osassa tapauksia silpoi myös sukuelimiä tai poisti silmät. Joissain tapauksissa oli selkeitä merkkejä kannibalismista. Chikatilon toiminta jatkui yli vuosikymmenen. Osasyy tähän oli se, että Neuvostoliiton poliisi teki merkittäviä virheitä. Hänen tappokierteensä vain jatkoi kiihtymistään. Viranomaiset eivät aluksi edes halunneet uskoa, että kyseessä voisi olla sarjamurhaaja, sillä sen ajan kommunistisessa järjestelmässä uskottiin, ettei tällaisia rikollisia synny täydellisessä yhteiskunnassa. Useita syyttömiä ihmisiä pidätettiin ja tuomittiin hänen rikoksistaan, ja vähintään yksi jo edellä mainittu Kravchenko teloitettiin. Useita tutkijoita siirrettiin pois tehtävistään, kun he uskalsivat edes vihjata sarjamurhaajan olemassaolosta. Tämän lisäksi poliisi käytti veriryhmätunnistusta, joka ei vastannut Chikatilon siemennesteestä saatua ryhmää. Syy oli, että hänellä oli harvinainen ero veressä ja siemennesteessä esiintyvien verityyppien välillä. Tämä taas johti siihen, että Chikatilo myös vapautettiin kerran epäiltynä. Murhien kaava alkoi toistaa itseään. Chikatilo sai seksuaalista tyydytystä nimenomaan väkivallasta ja verenvuodotuksesta. Yhdyntä ei ollut osatekoja. Hän käytti murhissaan veistä, oksia tai paljaita käsiään. Monet uhreista löydettiin vasta pitkän ajan kuluttua pahoin maatuneina, lähes tunnistamattomina. Kotona Chikatilo oli edelleen näennäisesti rauhallinen perheenisä. Hän työskenteli insinöörinä, matkusti paljon, eikä herättänyt juurikaan epäilyksiä. Samaan aikaan hän kirjoitti päiväkirjaa ja keräsi sanomalehtileikkeitä omista teoistaan. Tämä seikka kertoo ylpeydestä, jota hän tunsi tekemisistään. Hypätään vuoteen 1990, kun ruumiita alkoi löytyä yhä nopeammalla tahdilla.
Viranomaiset alkoivat viimein epäillä oikeaa henkilöä. Chikatilo itse ei ollut hidastamassa, päinvastoin hän oli kiihdyttämässä tahtiaan. Hänen viimeinen tunnettu uhrinsa oli 22-vuotias Svetlana Korostik, nainen, jonka kanssa hän oli viettänyt aikaa ja jonka hän oli tuntenut etäisesti entuudestaan. Chikatilo vei Svetlanan metsään, väittäen haluavansa keskustella rauhassa. Hän iski jälleen rutiinilla, väkivaltaisesti ja nopeasti. Svetlanan ruumis löytyi pian murhan jälkeen ja siitä tuli tärkeä vihje viranomaisille. Heidän varjostamansa mies oli kuin olikin todella se, jota he olivat etsineet kaikki nämä vuodet. Onnistuneen varjostuksen tuloksena Chikatilo lopulta pidätettiin 20. marraskuuta 1990, kun hän käyttäytyi oudosti rautatieaseman läheisyydessä. Oletettavaa on, että kiihtyneen tappotahdin seurauksena hän oli etsimässä uutta uhriaan vain päiviä edellisen murhan jälkeen. Chikatilo kielsi aluksi kaiken, mutta kuulusteluihin osallistunut psykologi Aleksander Bukhanovski sai murhaajan lopulta murtumaan. Kuulusteluissa Chikatilo tunnusti 56 murhaa. Tunnustukset hän teki yksityiskohtaisesti ja jopa ylpeänä. Andrei Chikatilo, Rostovin viiltäjä, oli nyt pidätetty, mutta luonnollisesti jäljellä oli oikeudenkäynti. Koko Neuvostoliiton romahtanut järjestelmä oli vasta kehittymässä nykyiseksi Venäjäksi ja median huomio oli valtava. Chikatilon oikeudenkäynti alkoi vuonna 1992 ja se oli kaikkea muuta kuin tavanomainen. Oikeussaliin oli rakennettu rautahäkki, jonka sisällä Chikatilo istui, aivan kuin eläin, joka haluttiin pitää erillään muista. Se, mitä kukaan ei osannut odottaa, oli se, miten mies käyttäytyi oikeudenkäynnin aikana. Chikatilo huusi, nauroi, räyhäsi, heilui edestakaisin ja paljasteli itseään. Hän näytti kieltään, laski housunsa, kiroili ja väitti olevansa hullu. Hän yritti toistuvasti sabotoida oikeudenkäyntiä, todennäköisesti toivoen, että hänet julistettaisiin mielenvikaiseksi. Hän myös puri sormiaan ja yritti nyhtää omia kiveksiään irti. Kaikista yrityksistä huolimatta useat psykiatrit arvioivat hänet täysin syyntakeiseksi ja täydessä ymmärryksessä tekonsa tehneeksi. Andrei Chikatilo tuomittiin syylliseksi 52 murhaan. Tuomioksi luettiin kuolemantuomio. Tuomion jälkeen hänet siirrettiin vankilaan, missä hän vietti lopun elämänsä eristettynä. Hän kirjoitti vankilassa lukuisia muistioita ja yritti anoa armoa, mutta kaikki valitukset hylättiin sen kummempia miettimättä. Lopulta 14. helmikuuta 1994, ystävänpäivänä, Rostovin viiltäjän elämä tuli päätökseensä. Tuomio pantiin täytäntöön pistoolin laukauksella päähän vankilan suljetussa kellaritilassa. Hän kuoli, kuten oli suurimman osan elämästään viettänytkin, hiljaa, kylmästi ja yksin. Hänen ruumiinsa haudattiin tuntemattomaan paikkaan, eikä haudasta ole minkäänlaista julkista tietoa. Chikatilon tapaus jätti pysyvän jäljen venäläiseen yhteiskuntaan. Se murensi uskoa viranomaisiin ja paljasti Neuvostoliiton viranomaisten kyvyttömyyttä ratkaista rikoksia. Samalla se kertoi tylyä tarinaa silloisen Neuvosto-Venäjän olosuhteista. Monet ihmiset, sekä syyttömät että uhrien omaiset, kokivat, ettei oikeutta koskaan täysin saatu. Syytön mies teloitettiin hänen ensimmäistä murhastaan, ja monet tapaukset jäivät hämärän peittoon ikuisiksi ajoiksi. Chikatilon perhe katosi julkisuudesta.
Hänen vaimonsa haki eroa heti tuomion jälkeen ja lapsista ainakin toinen on tiettävästi vaihtanut nimensä. Vaimo myös kiisti tienneensä miehensä kaksoiselämästä. Chikatilon elämästä tuli symboli puhtaasta pahuudesta ja toisaalta myös siitä, kuinka huonot lähtökohdat voivat syöstä loppuelämän täysin raiteiltaan, pilaten samalla myös lukemattomien muiden elämän. Hänen tarinansa on yksi historian sairaimmista muistutuksista siitä, miten syvälle ihminen voi vajota, kun olosuhteet ja halu kontrolliin yhdistyvät kieroutuneeseen mieleen. Hän ei ollut pelkkä tappaja, hän oli peto, joka osasi naamioitua ihmiseksi. Kiitos kun kuuntelit, palataan asiaan seuraavassa jaksossa.